Tervetuloa tutustumaan Perfect Home-tuotetarjontaan. Mallistossa on laatutuotteita, joissa on panostettu tyyliin ja hyvään muotoiluun. Monet tuotteista on tuotettu yksinoikeudella Perfect Homeille. Sekä mallisto että katalogi uusitaan 3 kertaa vuodessa. Suurin osa tuotteista on käsin tehtyjä ja tämän takia jokainen tuote on ainutlaatuinen ja luonteeltaan erilainen. Ehkä tämä on juuri sitä, mitä haet. Voit tehdä kodistasi yksilöllisen ja ainutlaatuisen. Eleonora-sarjassa on 4 upeaa lyhtyä. Lyhdyt on tehty raudasta ja ne on käsitelty siten, että niissä on kotoinen ja antiikkinen patina. Yksi lyhdyistä on tarkoitettu seinälle ripustettavaksi ja voit valita, haluatko sen ketjulla tai ilman. Eleonora-lyhdyt on helppo asettaa minne vain ja ne sopivat yhteen monen muun sarjojemme tuotteen kanssa, kuten esimerkiksi Savonan, White Pine, Newportin ja Virginian. Newport-sarjassa on 2 kehystä ja 1 lyhty. Puun ja sinkin yhdistelmä antaa tuotteelle jännittävän vaikutelman. Tämän sarjan tuotteet voi helposti yhdistää muihin Perfect Home-sarjoihin, esimerkiksi sarjoihin Savona ja Cannes. Virginia-sarjassa on 4 erilaista tuotetta, kehys 7 kuvalle, teelaatikko, avainkaappi ja ilmoitustaulu. Ilmoitustaulussa on tekstiilipinta. Muut tuotteet on valmistettu maalatusta puusta, jossa on valkoharmaa väriyhdistelmä. Art Deco-astiasto on parasta luuposliinia. Luuposliini on eksklusiivisin posliini, joka sisältää 40% luujauhoja. Tämän posliinin tunnistaa läpikuultavuudestaan. Astiaston platinakoristelu on yksinkertainen ja ajaton. Art Deco-astiasto sisältää kokonaisen illallis- ja kahvisarjan. Joulu on suurin juhlapäivä ja Perfect Homein Art Deco-astiasto on erittäin kaunis katettuna jouluun. Exclusive on ylellisin sarja, joka huokuu eleganssia ja tyylikkyyttä. Sarjan erilaiset lyhdyt sopivat sohvapöydille, sivupöydille tai lattialle. Tarjotin ja viinijäähdytin ovat upeasti muotoiltuja, jotka luovat luksusta arkeen. Syksyn katalogissa on erilaisia veistoksia. Kaikki ovat koristeellisia ja niissä on miellyttävä tunnelma. Kaikissa veistoksissa on kapea pohja, jolloin ne on helppo asettaa sivupöydälle, ikkunalaudalle tai kirjahyllylle. New York-sarjaan kuuluva sähköinen kattolamppu on piirteeltään moderni ja teollinen. Lamppu sopii jokaiseen kotiin, esimerkiksi eteisen pöydän yläpuolelle tai keittiön kattoon roikkumaan. Lamppu on takuuvarma katseen vangitsija kodissasi. Viitlilja on suosittu ja kysytty astiasto. Yksinkertaisuudessaan viitlilja on moderni ja tyylipuhdas. Astiaston voi käyttää sekä illallis- että aamupala-astiastona. Viitlilja sisältää monia jännittäviä osia, jotka täydentävät kokonaisuutta. Sarjan kulhot sopivat erinomaisesti herkuille, kuten dipille, kastikkeille, pähkinöille tai chipseille. Kulhot sopivat myös kynttilöille. Ovaalilautanen soveltuu loistavasti pasta-annoksiin tai salaatteihin. Lautanen toimii myös tarjoiluvatina illalliskutsuilla. Laajaan sarjaan sisältyy myös uuninkestäviä vuokia. Tänä syksynä meillä on ihana pehmeä uutuus Marseille. Sarjassa on kaunis samettinen tuplapäiväpeitto, joka sopii jopa 180 senttiä leveälle sängylle. Sarjan kuuluu lisäksi 2 yhteensopivaa tyynyä. Tyynyjä voi käyttää sohvissa ja nojatuoleissa ilman päiväpeitettä. 2 ainutlaatuista pöytävalaisinta Natur-sarjassa on tehty luonnonmateriaaleista. Varjostin on pellavaa ja itse jalka on tehty ajopuusta. Tämä tarkoittaa sitä, että jokainen valaisin on ainutlaatuinen ja mikään ei ole toistensa kaltainen. Nämä ovat tyylikkäitä ja päästävät aistikkaalla tavalla luonnon mukaan sisustukseen. Sähkökäyttöisissä Lyra-valopalloissa on 2 eri kokoa. Nämä tuotteet äänestettiin mukaan kuvastoon tuoteesittelyiden pyynnöstä Perfect Homein kevään vuosikokouksessa Oslossa 2012. Valopallo on yhtä sopiva lattialle, kaapin päälle tai pöydälle. Se tulee varmasti olemaan kodin katseen vangitsijana.
Avignon-sarjan kynttiläjalka- ja lasilyhdyt on valmistettu vanhasta, käsittelemättömästä puulajista. Kynttilän jalat näyttävät karheilta ja talonpoikaismaisilta. Kynttilän pidike on terästä. Memories on yksi suosituimmista sarjoista. Sarja koostuu erilaisista kehyksistä, joita on helppo yhdistää muihin Perfect Home-sarjan kehyksiin. Kehysten lisäksi sarja sisältää esimerkiksi hyllyn kehyksille, naulakoita, postihyllykön ja tauluhyllykön. Lähes kaikkia sarjan tuotteita saa valkoisena tai mustana. Valkoiset ovat koristeltuja, mustat ovat hillitympiä. White Bay-sarjan kehykset on tehty puusta ja petsattu harmaalla ja valkoisella. Sarjan kehykset sopivat hyvin yhteen Memories ja Newport-sarjojen kehysten kanssa. Koko White Bay-sarja sopii hyvin myös yhteen Savona ja Cannes tuotteiden kanssa. Kevään uutuudesta Savona-mallistosta tuli heti hittituote. Mallisto koostuu 2 kukkaruukusta, 1 sydänseinäkoristesarjasta ja 2 korkeasta kynttiläjalkasetistä. Tuotteet on valettu betoniin, joka antaa niille karhean ja mattamaisen näön. Enkeli- ja sydänaiheet keventävät tuotteiden karheaa olemusta niin, että ne koetaan naisellisiksi ja pehmeiksi. Kauniit Book-säilytyslaatikot myydään 2 kappaleen settinä. 1 laatikon aihe on New York, toisessa laatikossa on lintuaiheinen teema. Laatikot ovat käytännölliset ja koristeelliset ja soveltuvat esimerkiksi pientavaroiden säilytykseen. Laatikot ovat mainiot myös sohvapöydällä, jossa voi säilyttää esimerkiksi kaukosäädintä. Schöckenkuus on yksi suosituimmista sarjoista. Sarjassa on yhdistelty kivikeramiikkaa ja mangopuuta. Sarjan tuotteet täydentävät tyylikkäästi keittiötarvikkeita. Sarja on käytännöllinen ja koristeellinen. Tuotteet ovat pelkistettyjä ja sopivat yhteen keittiötarvikkeiden ja astioiden kanssa. Chalet-sarjan tuotteet ovat hyvin käytännöllisiä ja koristeellisia, ja ne sopivat hyvin joka huoneeseen, esimerkiksi olohuoneeseen, keittiöön, makuuhuoneeseen ja eteiseen. Sarjan kaikki tuotteet on tehty vaaleasta petsatusta puusta, joka antaa kauniin harmaan pinnan ja vie katseen puun laatuun. Rose Garden-sarjaan kuuluu 4 tuotetta, 2 kukkaruukkua, korkea maljakko ja matala soikea maljakko. Sarjan tuotteet on tehty kauniista valkoisesta keramiikasta, jonka pintaa koristaa kukkakuosi. Cannes-sarjan lyhdyt ovat sekä elegantit että talonpoikaismaiset, joissa on yhdistelty lasia ja betonia. Korkeampaa lyhtyä voi myös käyttää maljakkona. Lyhdyt ovat kauniit olohuoneessa, eteisessä tai makuuhuoneessa. Valencia on lasisarja, joka on tehty kiillemineraaleista. Sarjassa on 2 kappaleen kynttiläjalkasetti pöytäkynttilöille, 3 kappaleen kynttilälyhtysetti sekä 2 ripustettavaa lyhtyä. Perfect Homella on laaja ja hyvä valikoima lyhtyjä. Eläviä kynttilöitä poltetaan usein läpi vuoden. Monipuolinen lyhtyvalikoima mahdollistaa sen, että asiakkaamme löytävät helpommin mieleisensä tuotteet ja he saavat niillä lämpöisen ja kodikkaan ilmapiirin kotiinsa. Kaunis valo on ratkaiseva, jotta lyhdyt ja kynttilän jalat pääsevät oikeuksiinsa. Lyhtyjä on eri väreissä, joista voi valita eri kauteen aina sopivimman. Jo mainittujen sarjojen lisäksi syksyn mallisto koostuu monesta pienemmästä sarjasta ja yksittäisistä tuotteista. Perfect Homen syysmallisto koostuu laajasta valikoimasta joulun tuotteita. Joulukuuset olivat viime vuonna menestys ja tänä vuonna meillä on taas aidon näköisiä korkealaatuisia kuusia. Joulukuusissa on 2 eri kokoa, 215 senttiä korkuinen sekä odotettu ja pienempi 100 sentin korkuinen. Pikkukuusi sopii mainiosti pienempään asuntoon, jossa sen voi sijoittaa vaikkapa sivupöydälle tai lastenhuoneeseen. Molemmissa kuusissa on mukana sähkövalaistus ja metallinen kuusenjalka, joka on helppo kasata.
kuusen voi ottaa esille vuodesta toiseen. Joulumallisto sisältää myös monia joulukuusen koristeita. Voitkin saada täydellisen kuusen Perfect Homeilta. Jouluvalikoima käsittää laajan valikoiman sydämiä. Pienet sydämet sopivat joulukuuseen ja suuret voi sijoittaa esimerkiksi ikkunaan, oveen tai seinään. Valikoimissa on valkoisia ja punaisia sydämiä sekä sydämiä, jotka on koristeltu kauniin nostalgisesti. Ihanat ja kauniit Snowflake-tuotteet on tehty käsin lasihelmistä. Koristeista tähti tulee joulukuusen latvaan. Pienemmät 6 kappaleen setissä olevat jouluhiutaleet ripustetaan kuusen koristeeksi. Sarjassa on myös lämpökynttilälyhty, jonka voi laittaa esimerkiksi ikkunaan roikkumaan. Kauniit valkoharmaat enkelimme sopivat paikkaan kuin paikkaan ja voivat hyvin olla esillä ympäri vuoden. Winterlights-lyhty koostuu 4 alustalla olevasta tuotteesta ja on mainio katseenvangitsija jouluisessa kodissa. Tämän vuoden tontut ovat vartavasten suunniteltu Perfect Homeille ja ne ovat hyvin korkealaatuisia. Tontut ovat eri kokoisia, jolloin ne on helppo sijoittaa halutuille paikoille. Joulumallistossamme meillä on myös kauniita ovi- ja seinäkransseja, koristeellinen sähköinen adventtitähti ja tietysti mahtava adventtikynttiläjalkamme. Tämä oli lyhyt esittely muutamista Perfect Homein tuotteista. Ota yhteyttä Perfect Homeen tai tuoteesittelijäsi, jos sinulla on lisää kysyttävää. Kiitos ajastasi Perfect Homein esittelyvideon parissa.